know if he ever notices the posters that we make for him at the glass. Yeah, I always notice him. I usually try to smile a little bit so that they see that I notice him. Ei, kyllä kauniit naisia löytyy ihan joka puolelta maailmaa. Ei aleta rankkaamaan niin, mutta kyllä niitä kauniit naisia löytyy ihan joka paikasta. En tiedä varmasti, mutta veikkaan, että äiti. Mä oon varmaan just täyttänyt 3. Se oli varmaan ihan semmoinen haluaa lähteä, ymmärrys, että missä kohtaa sä oot urallas ja mitä muuta ehkä elämässä on tarjottu aina kuin olla kotona tai mitä ikinäkään. Et ei se oli enemmänkin vaan niinku unelman perään lähtemiset. Se oli niinku silmien avaamista ja kasvamista ja kaikki niinku yhdessä paketissa. Et ei se pelkästään ollut niinku NHL tai PL. Kyllä se lähteminen, kyllä siinä oli niinku isompi kaava. Et se on antanut mulle niin paljon, se oli varmaan se mun tavoite ja ei sitä tule hirveästi mietitty, kun lähtee. Ja tietysti on semmoisia aikoja, kun on vaikeaa, mutta niiden yli pääsee ja kasvaa nopeasti. Kyllä se tuli musta ihan itsestä, ettei mua niinku ulos potkittu ovesta. Se oli, ensimmäinen vuosi oli hankalin tietysti, varsinkin silloin, kun ei ollut jääkiekkoja alussa ja lopussa, niin oli varmaan kaikista hankalin. Mutta sitten vuosi vuodelta niin se aina helpottui. Perhe oli tietysti isoin tuki. Heidän kanssa edelleen juttelee melkein tai useasti viikoittain tai siis monta kertaa viikossa. Ja tietysti joiltakin kavereilta tuli hyvää tukea myös. Että heidän kanssa on edelleen tekemisissä. Kyllä mä oon niin saanut kaikki ja enemmän, mitä mä oon ikinä odottanut siitä, kun mä 16-vuotiaana olen lähtenyt. Silloin se oli ehkä vähän hurjempi, mutta nyt tehdään sitä tapahtuu paljon enemmän Suomestakin ja näkee paljon enemmän poikia lähtenyt. No, varmaan itse asiassa Stanley Cup olisi ollut se isoin porkkana. Se on varmaan vaikein palkinto voittaa, niin kyllä se ihan itsessään niin on niin iso porkkana, että ei siitä isompaa porkkanaa oikein löydy. Vegasin kasinot. Eli Pekka Ketola. Hän varmaan puhuu ihan itsestään puolesta, kuka hän on ihan henkilönä ja kuka hän on ollut kiekkoilija. Hän on varmaan semmoinen niin kuin S-ikoni ja muutenkin aika loistava uran tehnyt ja hieno mies. Ei mitään ekstra latausta tule. Kiva nähdä Jeppu pelaamassa, että kun ollaan oltu pieniä poikia, niin ollaan asuttu tosi lähellä toisiamme. Mä oon käynyt pelaamaan katulätkää Jepun kanssa silloin, kun se on ollut tosi pieni poika. Ja hauska tarina sillä, että näkee, että molemmat ollaan päästy ja ei muuta kuin ehkä muutama poikkari ja that's it. Ai että kyllä Jepu oli varmaan 5. Että ei varmaan ihan silloin, että ei kumpikaan varmaan. Ehkä mulla enemmän oli semmoinen haave, mutta Jeppu oli niin pieni vielä silloin. Se oli ehkä vähän liian aikaista. Tästä kysyt ihan lempiruokaa ja lempitekeminen vapailu varmaan hyvä kysymys. No aika paljon tulee ulkona kokkailtu, niin mulla on hyvä piha ja hieno ilma, niin aika paljon tulee grillailtua ulkona ja vapaa-ajalla tykkää käydä stripillä vähän katsoa showta ja käydä dinnerillä vähän pyörimässä. Se on varmaan parhaimmista. Absinto on varmaan yksi mun suosikki, sellainen komedia puolelle osoituva
K18 show. Ja varmaan toi sieltä Sörk-puolelta, niin varmaan O. Lähdetään sushi-linjalle ja Cosmopolitanissa Suma, Pelagiossa Yellowtail ja Winnissä, mikäs se on? Ei tuu mieleen. Haluaisin kysyä Jepulta, että kumman hän mieluummin ottaa katuletkäjoukkueensa 5 vuotta sitten, mut vai hänen isänsä? Aika pahan laito. Mä varmaan ottaisin Ahon mun laidalleni. Ihan preferenssi. Itse tykkää myös ampua kiekkoa vähäsen ja Pate on aikamoinen sniperi, niin veikkaa, että Sebu voisi olla ehkä parempi fitti mulle. Vahvin on varmaan luistelu ja heikoin on varmaan fyysisyys. Itse asiassa haluan ajatella, että on hirveästi heikkouksia. Et varmaan positiivisuus on, että tykkään puhua paljon ja yritän olla positiivinen. Vaikeita kysymyksiä. Ulkopuolella siviilissä sanotaan, että pystyn olemaan monipuolinen, pystyn esimerkiksi kotielämässä kokkaamaan ja ynnä muuta. Ja heikkous on, että en ole hirveän kätevä, en ole hirveän naulanikkari. Ei ole jekuttanut mua, ei. Mä jekutin viime vuonna jotain yhtä meidän joukkueelaista, niin ehkä sen takia niin ne on pysynyt poissa musta. No kyllä varmaan Mikken kanssa tulisi otettua. No me ollaan Mikken kanssa tosi hyviä kavereita ja ollaan vietetty aikaa Vegasissa yhdessä muutaman kerran muutenkin. Ja en tiedä hangover-leffaa, mutta oli hauskaa. Ei, siihen ei voi kommentoida.